Joo, kiitoksia. Oikein hyvää huomenta ja myöskin minulla on erittäin suuri ilo toivottaa teidät kaikki tähän kansalliseen RAI-vertailukehittämisen seminaariin. Te kaikki, jotka olette täällä paikan päällä, täällä vähän popcornin hajuisessa elokuvateatterissa ja sitten myöskin te kaikki, jotka olette siellä teknologiaa hyödyntäen eri puolella Suomea. Tämä vuosittainen kevätseminaari kokoaa perinteisesti jo RAI-tiedon hyödyntäjiä ympäri Suomen ja on, tämä on erittäin tärkeä tapahtuma siinäkin näkökulmassa, että me pystymme jakamaan tämän seminaarin aikana näitä hyviä käytänteitä, mitä meillä eri puolella Suomea on ja myöskin se, että meitä samanhenkisiä RAIta tärkeänä pitäviä henkilöitä. Me käymme täällä myöskin sitten yhteisiä keskusteluja ja saamme voimaa ja innostusta sitten myöskin näiden yhteisten keskustelujen kautta. Haluan myöskin toivottaa teidät kaikki sydämellisesti tervetulleeksi Ouluun. Tämä Oulun kaupunkiseutu, täällähän on noin reilu 200 000 asukasta ja me ollaan tämmöinen Suomen pohjoinen metropolialue täällä ja Skandinaavian pohjoisten alueiden suurin keskus. Ja olemme erityisen innostuneita siitä, että tällä kertaa saimme tämän seminaarin tänne Ouluun. Täällä Oulussa me olemme hyödyntäneet RAIta hyvin monipuolisesti jo pitkään, varmasti pitkälle toistakymmentä vuotta, kun katselin tuossa vanhoja papereita. Me hyödynnämme RAIta täällä ihan siitä palvelujen järjestämisen kokonaisuuden näkökulmasta, esimerkiksi siitä, että onko meidän palvelurakenne sellainen, että se parhaiten mahdollisimman hyvin vastaa sitä meidän asiakkaiden tarvetta ja toisaalta sitä, että ovatko ne meidän asiakkaat sitten oikeiden tarpeeseensa nähden niin kuin tarkoituksenmukaisissa palveluissa. Me hyödynnämme RAIta vahvasti myöskin osana palvelujen myöntämisen perusteita ja sitten myöskin palveluille asetettavissa tavoitteissa niin siellä järjestämisen tasolla kuin yksikkötasolla ja luonnollisesti sitten siellä asiakkaan oman palvelulle asetettavissa tavoitteissa. RAIsta saamme erinomaista arviointitietoa myöskin sen yksittäisen asiakkaan, mutta myöskin sitten yksikkötason tietoa siitä, että mihin suuntaan esimerkiksi eri yksiköissä sitä palvelua, palvelujen laatua tulee kehittää. Myös täällä Pohjois-Pohjanmaalle olemme vahvasti valmistautumassa maakuntauudistukseen ja tulevaan soteen. Valmistautuminen on hyvässä vauhdissa ja meidän ikäihmisten sosiaali- ja terveydenhuollon eri ammattilaisten kanssa, kun on käyty keskusteluja ja työryhmätyöskentelyjä, niin meillä Pohjois-Pohjanmaalla vahva yhteinen tahtotila on se, että RAI olisi käytössä meillä tulevaisuudessa koko Pohjois-Pohjanmaalla. Huolenani kuitenkin on se, että miten tästä RAI-järjestelmästä saatavaa erinomaista tietoa hyödyntävät jatkossa myöskin kunnat, kun sinne vahvasti jää tämä hyvinvoinnin ja terveyden edistämisen tehtävä omalta osaltaan. Ja silloin, jos ajatus on se, että tai käyttö on pelkästään tässä sosiaali- ja terveydenhuollon palveluissa, tämän RAI-tiedon käyttö, niin tämä on sellainen asia, jota yhteisestikin meidän tulee pohtia, millä lailla me turvataan myöskin se RAI-tiedon hyödyntäminen kunnissa. Oman hyvinvoinnin ja terveyden edistäminen on pitkälti myös meidän jokaisen omalla vastuulla. RAI-tietoahan ollaan perinteisesti vahvasti hyödynnetty me ammattilaiset. Ja yksi näkökulma olisi myöskin se, että tulisiko sitä RAI-tietoa jalostaa myös siihen muotoon, että ikäihmiset itse pystyisivät sitä tietoa vahvemmin hyödyntämään oman hyvinvoinnin ja terveyden edistämisen tukena. Tämä näkökulma on varmasti merkityksellinen myös siksi, että nyt tämä uusi lainsäädäntö, joka nyt sitten toivottavasti tulee voimaan, niin tuo vahvasti myös sen valinnan mahdollistamisen
myöskin asiakkaille itselleen. Ja näkisinkin, että tästä RAIsta saatava tieto on sellaista, jota myöskin asiakkaat, ikäihmiset itse pystyvät hyödyntämään valinnanvapautta tai valinnan mahdollisuuksia käyttäessä. Näillä sanoilla haluan toivottaa teidät vielä kerran sydämellisesti tervetulleeksi Ouluun ja uskon vahvasti, että meillä on edessä mielenkiintoinen ja innostava RAI-vertailukehittämisen seminaari. Kiitos.